morjes Stike. Moro moro. Terve. Sä oot kurssilla meillä varrelitokoululla ja sä oot tavallaan, sä aloitit jo jonkun aikaa sitten. Että... Joo, vuoden alussa aloitin teoriat. Joo. Just, ja nyt ollaan lennetty sitten kesällä vähän ja nyt on jatkunut sitten syksyllä, eikö näin ole ollut? Joo, oli vähän enemmän töitä tuossa kesällä, mutta nyt kun pääsee taas syksyllä, niin on päässyt kyllä joka viikko lentää. Niinpä. Mitä sä oot tykännyt sen teoriaosuudesta? Oliko se semmoinen, että se antoi tarvittavat evät tähän niin kuin tietämykseen? Kyllä siis antoi ja pääsi maan käsittelemään ja tavallaan ennen ekaa lentopäivää oli kyllä hyvä hantsi siitä, miten sitä, tai mikä se siipi on, kaikki sen osat ja tavallaan ei ollut silleen mitenkään epämukava olo lähteä lentämään. Kaikki tuntui silleen selkeätä. Niin just, että oli tavallaan ymmärryssä siihen, että mitä lähdetään tekemään. Juu, se ei ollut sellainen, että menisi tuntemattomaan, vaan se oli kyllä hyvä. Mahtavaa. Hyvät teoriat oli. Joo, no kiva, kiitos siitä.